Ensin erotellaan keltuaiset ja valkuaiset. Noin, meillä on siellä kolme keltuaista. Meillä on tuossa vesi kiehumassa. Me otetaan puhdas kuiva kulho. Pikkusen isompi kota kattila. Tänne ei saisi kauheasti tulla sitä vesihöyryä mukaan, niin se lämmin höyry tuolta välistä nousee tuonne sivuille. Laitetaan tänne keltuaiset. Pikkusen rikotaan niiden rakennetta. Kanalientä otetaan sinne 0,5 desiä. Sitten vaan aletaan kevyesti lämmittämään ja koko ajan samalla sekoitellaan tätä hiukan. Kun se alkaa vähän tälleen vatkatessa myös niin kuin vaahtoutumaan ja hiukan saostumaan, sinne voidaan alkaa lisäämään tätä voita. Ja ihan sormin vaan näppäillään tuosta huoneen lämpöstä noin 200 grammaa voita. Se kannattaa lisää tämmöisinä pikkumäärinä sinne. Nyt tässä vaiheessa mä otan sen tuolta hetkeksi liedeltä pois, ettei se ala ole liian kuuma. No niin, eli tässä vaiheessa meillä on voi sulatettu tänne. Maustetaan sitä pikkusen sitruunalla. Ihan vaan puristetaan vähän sitruunamehua sinne. Meillä on kauniin keltainen hollandaiskastike. Voitaisiin tehdä bearnaisekastike lisäämällä sinne rakuunaa. Tai sitten jos halutaan perinteinen soronkastike, niin lisättäisiin sinne sitten vielä tomaattipyreetä, myös se rakuuna.